Joo. Kiskoperkele. Vastaan panna. Jaha, hyvä. Onko hauki vai? En tiedä. Täällä on niin pitkä naru, niin se yltää toissenkin. Ai joo. On tämä. Hyvä. Täältä he tulee tämä toisenkin. Katoppa mikä täältä. No. No nyt se ei, kato se köyssi. Kato! Hyvä! Hieno juttu! Konstit on monet sanoi. Leikällä. Perkele. Helvetti.